aloitetaan musiikkiesityksellä. Ile Kalliota ja Kärkin, olkaa hyvä. Kiitos paljon. Minkä sun kansainvälinen ura on muutamankin matkapäivän vuodessa pitänyt sisällä jo pitkän aikaa, ja näin ymmärsin, että se ei ole suinkaan loppumassa tämä reissaaminen, ja tämä seuraava kappale olkoon niille matkoille mukaan. Niinhän se Juha siellä ihmisen päässä tikkaa ja selvää jälkeä hieman tulosta tulee. Toivottavasti me HUSin johdossa emme ole olleet sinulle kuin luutnantti Lammio,
vaan mieluummin niin kuin majuri Sarastie, joka sanoo, että mikä mies te oikein olette? Ja sitten tulee kehuja, vaikka siinä oli jotain pientä sanahankkaa ollut. No, toinen pastissi. Olin täällä Juhan vieraana, niin kuin Juhan Husin johtoa täällä käyttänyt tutustumassa neurokirurgian hienoon työhön. Ja siinä kun me kiersimme ja katsoimme sitten tilastoja, niin hieman hölmöyttäni kysyin, kun Juha näytti näitä leikkauslukumääriä, että kun oli ollut 2000 leikkausta monta vuotta peräkkäin ja sitten yhtenä vuonna pomppasi 3000, niin minä kysyin, että mitä tuossa tapahtui. Juha vaatimattomasti katsoi kenkiä ja sanoi, että no minä tulin silloin töihin. No, kolmas pastissi. Tämä on minulle kerrottu joskus 2000-luvun alussa. Silloinkin oli näitä talousongelmia tässä sairaanhoidossa ja neurokirurgia oli ylittänyt budjettinsa ja ymmärsin, että Juha kutsuttiin sitten ehkäpä vähän niin kuin kuulusteltavaksi tuonne Husin pääkonttoreihin ja sitten hän näytti röntgenkuvia ja sanoi, että katsokaa, että tässä näette miehen pään ja tuossa tuollaisen kohdan ja päättäjät siinä sitten katsoivat, että jaaha, että jos en olisi häntä leikannut, hän olisi kuollut, mutta se ei tietenkään olisi maksanut meille mitään. Ja sitten tuli seuraavia kuvia ja sen jälkeen budjettiylitykset hiljaisuudessa seurattiin. Ja viimeinen pastissi, jossa menee vähän oville juurille, niin tullut tuomiokirkon edessä seisoo Pietari Brahen patsas, jonka jalustossa lukee Jagmar med landet var med mig väl tillfreds. Ja minä otan vapaan oikeuden kääntää tämän niin, että Jagvar med hyksen och hyksen var med mig väl tillfreds. Ja ainakin tämä jälkiosa pitää paikkansa, me olemme hyvin tillfreds, sinun Juha. Toivon, että sinä ajattelisit samoin työnantajasi. Kiitoksia ja hyvää. Seuraavaksi Juhasta henkilökuvan maalaa professori Juha Jääskeläinen kysymys. Herra rehtori, arvoisat yliopiston edustajat, arvoisat taiteilijat, arvoisa juhlaväki, hyvät naiset ja herrat. Toista kertaa elämässä ei tule tilaisuutta esitellä ei pelkästään Suomen lääketieteen suurmiestä, vaan koko maailman mikroneurokirurgian johtajaa ja suurmiestä. Miten voi tehdä 16 000 leikkausta tässä kunnallisen terveydenhuollon järjestelmässä? Ei mitenkään. Jos noudattaa tuota säällittävää virkalääkärin työaikaa. Mutta Juhallahan ei ole sellaista. Työaika on tuo vihreä aika. Ja silloin on tietenkin paljon enemmän mahdollisuuksia tulla suurmieheksi. Juha erikoistui Helsingissä ja totesi, että klinikan meno on niin vaatimatonta, että ikinä hän ei täällä saa leikata riittävästi. Ja niin kuin keessar, hän teki rohkean teon ja ylitti Rubikonvirran ja meni takaperin Galviaan. Eli Kuopioon, jossa hän saattoi laajentaa mikroneurokirurgian rajoja, toistaa ja ennen kaikkea toteuttaa minimalismia. Helsingissä Juhasta tuli sitten minimalistina maailmankuluopettaja. Tässä on eräs kokooma niistä kymmenistä tai sadoista pienistä nikseistä, jolla tehdään neurokirurgiasta toistettavaa ja hyvää. Viimeisen 20 vuoden ajan neurokirurgia on aivan huikeassa nosteessa. We are in the top of the world and we will stay there. Kiitoksia. Thank you.
In neurosurgery, like in any religion, we have places where you must go if you like to be a good neurosurgeon. There is no question that in the past 15 years, the Mecca, the place to visit for any neurosurgeon, has been Helsinki. Because of Professor Hernesniemi and his team doing incredible work. And I like a lot this picture showing the professor typical pose, thinking about how can we do things better. There are a couple of parts of the size of this persona that I like to outline. One is this, is generosity. Generosity with these younger colleagues, with these residents, with these fellows, in terms of promoting them around the world. And over the years, I've been able personally to witness incredible and unexpected acts of generosity toward very young trainees from all over the world. And one of the things that you are really brought to the neurosurgical scene was the fact that it's important to learn and to teach that the masters, they are able, they show their true side. And I've seen him in numerous times getting off a plane, walking in a brand new operating room, completely unknown to him, and he and his team doing effortlessly incredible surgery in front of an audience that, as we know, it's a very critical audience, and usually this live surgery, all the audience, all they want to see when they want to see complications. So really he has brought us this incredible concept that pressure makes surgery better, and only the ones of us that every day feel the pressure of doing surgery, trying to do our best, can imagine the incredible amount of stress, but also the skill that takes to perform that type of surgery in front of audiences all around the world. Professor Hernesniemi has pushed the limit of surgery to such a perfection that I doubt we'll be able to do better, but we will do our best. And on behalf of an entire generation of neurosurgeons, worldwide and future generations, I want to thank you sincerely for what you have done for us, what you taught us, and what you will continue to show us. Kiitos. Arvoisa Juha. Noin yleisesti ottaen voin tietysti sanoa tähän alkuun, että ilman suomalaista kirurgiaa, en puhu nyt pelkästään Juhasta, olisin kuollut noin 5 vuotta sitten, mutta kuten huomaatte, mä oon hengissä. Pari vuotta sitten niin pyysin olla läsnä muutaman kerran Juhan leikkauksista. En tuntenut miestä muuta kuin julkisuuden kautta. Tiesin, että hän on kuuluisa, mutta mitä se oikeastaan merkitsee? Ja silloin, siihen aikaan, tuli mieleen, että kun meillä on jollakin perversillä tavalla nähty huolta niin sanotusta Suomi-kuvasta, kannattaisi kiinnittää huomiota sellaisiin suomalaisiin, jotka ovat saavuttaneet tunnustusta eri puolilla maapalloa. He edustavat maatamme paremmin kuin monet yritykset. Yksi heistä on Juha Herneniemi. Siihen on kiinnitetty aivan liian vähän huomiota. No, sattui kuitenkin niin, että kun sitten muutaman kerran sain tilaisuuden seurata hänen työtään Helsingissä, että jouduin keskusteluyhteyteen niiden maailmalta tulleiden lääkäreiden kanssa, jotka olivat tulleet Suomeen oppimaan Juhan työstä, jotta he itse jonain päivänä edes jossain määrin voisivat seurata suomalaisen gurun jalanjälkiä.
No, oli aika hämmästyttävää todeta se yksimielisyys, jolla he analysoivat Juhaa, hänen näennäisen kiireetöntä työskentelyä ja nopeutta. Sehän on vuosien kulussa kehittynyt legendaksi. Sen lisäksi näiden tämän seurannan ohella saan kuulla helkkarin huonoa musiikkia usean tunnin ajan. Se tuli mun ilmaisena mukaan tässä. Mutta mistä oikeastaan tämä henkinen varmuus on kotoisin? Jonkinlaisen osviita minusta antaa isän menestyksellinen opettajan elämäkerta ja sukutausta monine lapsineen ja monine vaikeuksineen. Tiedän, ja sen ovat muut kertoneet, että Juha leikatessaan maailmalla välillä tietysti joutuu kriisitilanteeseen, jotka on ratkaistava heti, ei myöhemmin. Myöhemmin olisi liian myöhään. Itsehän sanoo, kutsuu tätä nimikkeellä hard contact sport. Tämän kaiken takana on, mitä Juhan uraan ja perhetaustaan liittyy, Suomen kansakunnan nousu, kriisien ja sotien kautta uskomattoman korkealle maailman itsenäisten kansakuntien joukossa. Siitä vain Juhan suhteen todistajana ne sadat ja tuhannet tulevat ja nykyiset mikroneurokirurgit, joita hän on ohjannut. Nythän tämä hänen harrastamansa opetus siirtyy muualle, mikä on ikävää ja absurdia, brain drainia suomalaisittain. Oma henkilökohtainen toiveeni on, että Juha Hernesniemi joskus päivittäin käyttää edes puoli tuntia kirjaamaan sitä aivotoimintaa, jonka perusteella nämä kädet suorittavat tehtävänsä. Moni muu voisi saada vihjeen siitä, mikä on se tahdon voima siinä tehtävässä, jossa Juha on ylivoimainen. Kiitos puheenvuorosta. Työpuukko on puolestaan
näin nyt aloitan sanoa. Ja muutama taustoitus noin puoli vuotta sitten työ alkoi mulla ja viime yönä loppui joskus 2-3 päivää. Oli mielenkiintoista seurata sairaalayötä tässä. Tämä kuvaan on tarkoitus olla katkelma yhteisestä taipaleesta Juhan kanssa. Eli keväällä joskus puhelin soi, Juha otti yhteyttä ja kysyi, olisinko mä halukas maalaamaan tai tekemään hänestä potretin. Siitä noin 15 minuutin kuluttua tavattiin Katajanokalla. Tämän jälkeen puolen tunnin päästä mä olin Tölön neurokirurgisen sairaan leikkaussalissa seuraavassa tämmöistä isoa aivoleikkausta. Ja tässä on katkelmia tästä tapahtumasta. Eli kädet, jotka tekevät, monen kertaan täällä on mainittu Juhan taitavat kädet, tekevät tätä prosessia, kun aivot ovat niin kuin sydämessä, työ toistojen ja sitoutumisen kautta sujuvaa ja ammattitaitoista ja pätevää. Tämän leikkausin kriittisen osan kun on ohitettu. Juha soittaa tämän potilaan vaimolle, että ei hätää, että kriittisen vaihe on ohi. Siinä seuraavassa hetkessä sitten Juha on loputtomassa tätä potilaan vaimoa, hänen niin kuin tässä tunnekuohussaan. Ja sitten ehkä tuo keskimmäinen kuva ollaan heräämässä jo. Minä luovutan tämän potretin Helsingin yliopistolle. Meri pauhaa, ukkonen jylisee, Apollo saapuu ja hymy. Ja katso, ukkonen vaikenee, tuul laantuu, laineet hymy. Hän hymyllä maailman hallitsee, hän laululla valtansa vallitsee. Ja laulunsa korkea lempeä on, lemmen voima on voittamaton. Kun aavehet mieltäsi ahdistaa, niin lempi ja aavehet haihtuu. Kun murheet sun sielusi mustaksi saa, niin lemmi ja iloks ne vaihtuu. Ja jos sua häpäisee vihamies, niin lemmellä katko sen kaunan ies. Ja katso, hän kasvonsa kääntää pois, kuin itse hän hävennyt. Kuka taitavi lempeä vastustaa, ketä voita ei lemmen kieli. Sitä kuulee taivas ja kuulee maa ja ilma ja ihmismieli. Kas povet se aukovi kaatuneet, se rungot nostavi maatuneet ja kutovi lehtiin, kukkasiin ja uusiin unelmiin. Ei paha ole kenkään ihminen, vaan toinen on heikompi toista. Paljon hyvää on rinnassa jokaisen, vaikkei aina esille loista. Kas hymy jo kuoli on hyvettä, ja itkeä ei voi ilkeä. Mis ihmiset tuntevat tuntehin,
siellä lähellä on Jumalakin. Oi antaus Herra, sä auringon, mulle armosi kultaiset kielet, niin soittaisin laulua sovinnon, et yhteen sais eri mielen. Ei tuomitse se, joka ymmärtää, mut laulukin syömiä selittää, ja ihmiset toistansa lähemmä vie, sen kautta käy Jumalan tie. Suo kiitän mä luojani armollinen, kun annoit sä kodin hyvän. Soit äidin niin hellän ja herttaisen, ja taaton niin tarmoa syvän. Kun annoit sä pari myös ystävää ja ne hyvää, en pyydä mä enempää. Ja annoit sä armaan isänmaan, jota kyntää ja rakastaa. Ja kiitospa vihdoin viimeinen, kun laulun lahjansa annoit, kun riemut ja murheet lapsosen, näin sävelten siivillä kannoin. Sen sulta mä yksin sain, ja sulle siitä mä vastaan vain, ja leiviskästäni tilin teen, miten käytin mä kanteen. Pitkä ura takana, kovaa työtä ja nähtiin semmoinen yhteinen ajatus oli, että lahjakkuus painaa aika vähän ehkä taiteessakin sitten, että se kaikki tulee vasta kovan työn tuloksella ja kovan kärsimyksen tuloksella ja saattaa sitten ihan viime tippaakin mennä sitten se toteuttaminen. Että ja mä pidän tästä teoksesta erittäin paljon, koska niin kuin Ile Kallio sanoi tuossa, että joku on mennyt mun pään sisään, niin tässä on käynyt samalla tavalla, että taiteilija on mun sielun sisällä ja on paljon keskusteltu sähköpostissa ja puhelimissa ja sillä tavalla näen, että ne kaikki elementit, mitä minussa nyt on, niin on tässä löydetty myös rosoisuus ja särmykkyys. On nähtävissä, mutta myös sitten se merkittävin osuus on hyvin nähtävissä. Mä katson tätä yläkulmaa, että siinä on sydämen sisällä aivot ja se on semmoinen hieno yksityiskohta. Mä oon rakastanut työtäni ja semmoinen kansainvälinen sanonta, ei suomalainen sanonta, että on suuri onni, jos työ on sama kuin harrastus. Että silloin elämässä menee hyvin. Musta on upea työ ja olen ylpeä siitä ja olen ylpeä, että olen saanut tavata taiteilijan ja hän on nähnyt tällä tavalla ja tuonut työtäni esille sillä tavalla, että se on nähtävissä ja paljon ajatuksia herättävässä muodossa. Kiitoksia, Pauno. Kiitoksia myös kaikille työtuvarille. Kiitoksia perheelle. Siitä.